Näin oli. Sitten oikealle. Ja piukka kanssa. Asfaltille. Minne päin? Oikealle. Vasen takaviisto ja soralle. Lähtee prenkaista kulmat tuohon asfaltiin. Ja vasemmalle. Ja vasemmalle. Kuipa jo? Mennä vaan. Katsot lämpöjä. Ja vasemmalle. Kyllä vähän vasemmalle. Oikein. Ja vähän oikealle. Näyttää vetää piukaks tota. Oho! Mitenkö suoraan vai vasemmalle? Vähän vasemmalle mun mielestä.
asemalle. Sitten oikealle. Ja vasemmalle. Joo, hyvin pysyy. Ja maali. 6.48. Kohtuinen, eikö ollut? Joo, 6.48.